Tallissa on tutun näköinen projeksi kesältä ja viime talvelta. Tähän laitettiin tai tehtiin kansiremontti tuossa viime talvena, kun se oli. Ja nyt tässä on semmoinen ongelma, että parkkien sulake palaa heti, kun pistää parkit päälle. Vaikkakin on parkin releet irti ja lamput on irti ja näin. Eikä todennäköisesti vika on tässä hyvin lähellä sulakkeita ja tuota vilkun valoviistä. Koska kun tämä on irti, niin virta ei mene lampuille. Mutta tästä me jatketaan ja näin poispäin. Kesällä vika ilmeni jo ja ei silloinkaan löytynyt syytä, mutta nyt se on syy etsittävä. No niin. Nyt ei palannut sulake, kun mä testaan. Jes, jes. Se on tosin 20. Pikkasen normaali ja isompi, mutta... Ei mitään. Nyt ruvetaan pistämään palikoita kiinni ja katsoa, että koska paukahtaa, niin sit tiedämme, että vähän tarkemmin mistä alkaa etsimään vikaa. Jepo, nyt ollaan lähempänä ratkaisua. Sisältä on kaikki taustavalot sun muut irti. Tuon pitäis kyllä itse asiassa palaa tuon hanskalokeron valon, mutta tärkein on näkyy täällä. Parkit palaa edessä ja takana hienosti. Eikä polta sulaketta. Jee! Yeah. Tästä jatkamme tutkimuksia. Todii, nyt ollaan taas viisaampia sähköasioissa. Vika löytyy, meinaa pojat. Mä rauhassa kasailin tätä sisustaa paikalle ja sit pistin radion päälle ja kiinni. Ja sitten koitettiin valoja päälle, niin sulake paukahti. Kas kummaa. Niin. Sitten otin radion pois ja rupesin katsomaan kytkintöjä, että mitenkä se harrisetä onkaan kytkennät pistänyt, niin paljastui semmonen, että tämä punamusta johto, siihen tulee parkeilta virta. Kas, tänne on harrisetä kytkenyt mankasta mustat johdot justiin tuohon parkkien virtajohtoon. Elikkäs nyt on käynyt sillain, että radio on runkonsa kautta maadottanut tämän parkkien virtajohdon. Kuitenkin sillain, ettei radio ole häiriötä ottanut tästä, vaikka ensisijainen maadotuskaan ei ole ollut kunnossa. Eli siinä se vika oli. Tästä me kytketään maadotukset uudestaan ja kasataan auto kuntoon. Tällaista se välillä on. Virheitä sattuu.